Emppu tässä taas ja mä kuvaan nyt tän meikkipussin sisältövideon ja tää on nyt niinku tällainen päivitetty osa siitä. Eli niinku mitä mun nyt on sillä. Joo. Ja mun meikkipussi on nykyään tän näköinen, tällainen valkoinen. Mutta mä en yleensä pidä tätä, koska yleensä mulla on ne tossa takana olevassa laatikossa. Niin mun kaikki meikit, niin sit näin. Ja täällä on myös yksi hajuvesi ja rasva. Ja aloitetaan mikä tästä tulee ekana. Rasva. Tää on vaan tällainen rasva, jos mun ihan on tossa kuivunut, niin laitan tätä. Mä nyt samalla laitan nää tänne, koska tänne laitan tohon. Tänne. No ihan. Sitten on ripsiväri. Ja tätä mä en käytä niinku suht paljon tai tälleen, mutta tätä mä käytän vaan juhlissa tai tälleen. Niin, ripsari. Sitten Minkki Baby Lips on hyvä, jos sen haluaa laittaa huulipunaa niin kuin jonnekin juhliin. Jos mä laitan huulipunaa, niin sitten on tää hyvä. Tai sitten muutenkin jos se on mun pikkuveli itkä tuolla alhaalla, joten toi ääni. Mut niin, ja tää koskettaa hyvin huulet. Eli tämä. Sitten Lumen Natural Code. Ihan sama. Ja sen tällainen kova. Ja tää on siis huulipuna, mutta tää on oikeesti tosi vaalea. Tää ei oo näin pinkki kuin mitä tässä näkyy. Joo. Eli se ei nyt näin pinkki, että tässä näkyy. Se on ton värinen. Ja tää on siis myös tosi kiva värinen, kun tää ei tuo silleen huuliin paljon väriä. Mut sitten kuitenkin vähän tuo. Eli tää tuo enemmän kiiltoa. Sitten on Snakun tää luomiväripaletti. Tässä on siis ihonvärinen, sit vaaleansininen, tai tulee harmaa. Se on oikeesti vaaleansininen. Sitten tollanen musta kimaltava. Sitten pitää katsoa. Joo. Sitten tummansininen ja musta. Eli tämmönen. Joo. Ja tää on mielestäni hauska. Ja sitten on vaan tää hajuvesi, mikä näkyy mun ostosten esittelyvideossa. Ja sitten on ripsiharja ja kulmaharja. Mutta tässä oli nämä mun lempparit. Eli heippa! Eiku siis tässä oli mun meikkipussin sisältö, mutta heippa!